Kakkonen tässä Motocross Kuopio MX2-luokan totaalin voittaja on nytten selvillä ja mun vieressä seisoo molempien erien suvereeni voittaja Miro Sihvonen. Miro, ensimmäinen kilpailu nelitahtisella kaksipuolikkaalla. Sehän meni juuri niin kuin pitikin. Minkälaisilla mietteillä jatketaan kohti Raumaa? No hyvillä mietteillä tietenkin. Niin siis eka kisa nelitahtisella tänä vuonna. Että ajoinhan mä jo edellisenä vuonna kisoja ja meni tosi hyvin. Niin kun tuli ainoat podiumsijat niin kuin kaksipuolikkaalla. Ja... Kyllä. Niin normaalisti sä ajat EM-sarjaa, EMX-125-sarjaa, siis kaksitahti piikillä. Fillareissahan on tosi suuri ero kuitenkin vähän joka osa-alueella, niin miltä nyt kahden erävoiton jälkeen niin toi pikkunelari, niin miltä se oikeasti maistui? Tosi hyvältä, siis niin paljon helpompi ajaa sillä. Varsinkin nyt niin ei tarvi antaa yhtään tasotusta sillä, ja vaikka onkin vakio peli, mutta kuitenkin. Okei, ei mitään, me päästetään sut huilaamaan. Onnea voitosta tosi paljon. Kiitos.